pääsemme nyt seuraamaan hyvin erityislaatuista vanhempainiltaa. Ja erityiseksi sen tekee se, että sen pitää Suomen luokattomin luokanopettaja Ansa Kynttilä. No voi hyvät pyssykät sentään! Voi että minä taidan olla jo myöhässä! Voi että anteeksi pakko tulla tästä teidän välistänne näin! Voi hyvät pyssykät sentään! Minä olen erittäin pahoillani, että olen myöhässä. Te olette selkeästi jo kaikki asettuneet tänne paikalle. Syynä tähän minun myöhästymiseen oli se, että minä unohduin tuonne opettajan huoneeseen. Minä jäin sinne myymään nektikirppiksellä teidän lastenne tekemiä linnunpönttöjä. Kyllä, minä tiedän mitä te ajattelette. Te ajattelette, että eihän kukaan niitä rumiluksia nyt osta, mutta minä keksin ratkaisun, nimittäin laitoin joka ikisen linnunpöntön 1000 päreiksi ja myin sitten eteenpäin tällaisena polttopuina. Johan alkoi kauppa käydä. Anteeksi, aiotko sä sen... Opettaja puhuu! Ja vanhempi, jonka nimeä en viitsi opetella, ole hyvä. Niin, että aiotko sä siis käyttää ne rahat meidän lasten luokkaretkeen? Tuo on hyvä kysymys. Tai no, tuo on kysymys. Tästä tulikin mieleen luokkaretkestä, että ilmoitusluontoinen asia, tämän vuoden luokkaretki, se on peruttu. Minä päätin, että en aio viettää yhtään ylimääräistä hetkeä niiden pienten hirviöiden kanssa. Meidän lapset ei ole kyllä mitään hirviöitä. Opettaja puhuu! Kyllä! Ja siksi minä päätinkin käyttää kaikki jo kerätyt rahat itselleni ja ostin jo lomalennot Fuengirolan auringon alle. Siis mitä? Käytätkö meidän lasten kaikki rahat sun omaan reissuun? No en tietenkään! Kaikkea! Osa rahoista meni toki lentolippuihin, mutta suurin osa rahoista meni minun bikinivahaukseen! Kyllä! Mutta mennään saman tien vanhempainillan aiheeseen. Tänään haluaisin puhua teidän lastenne surkeasta koulumenestyksestä. Kyllä, minä olen nyt tehnyt erilaisia pieniä testejä ja kokeita ja olen tullut siihen tulokseen, että no, minä olen pahoillani tämä etukäteen jo saattaa vaikuttaa hieman tämmöisestä vähän korkealentoiselta kasvatustieteelliseltä jargonilta, mutta yrittäkää pysyä mukana. Kyllä, lopputulos oli siis se, että joka ikinen teidän lapsistanne on idiootteja! Anteeksi, mitä? Kyllä, he ovat täysiä idiootteja ja nyt kun tarkemmin mietin ja katselen teitä, niin kyllä näyttää siitä, että omena ei ole kovin kauas pudonnut puusta. Just tästä me haluttiinkin puhua sun kanssa. Mistä ihmeestä te haluaisitte mukaan puhua minun kanssa? Te ette puhu, vaan opettaja puhuu! Ei kun vanhemmat puhuvat nyt. Me ei suostuta enää kuuntelemaan, kun sä mollaat meidän lapsia. Opettaja pitäisi olla kannustava. Mutta minähän jos joku olen kannustava. Viimeksi eilen minä kannustin sinun poikaasi. Hyppäämään lähimpään kaivoon. Tota me just tarkoitetaan. Sun pitäisi opettajana ymmärtää, miten paljon sanat voi satuttaa. Me luotetaan siihen, että sä käytät kaikkes meidän lasten itsetunnon vahvistamiseen. Mutta minä kyllä pidän itseäni erittäin kannustavana. Hetkinen, minäpäs näytän. Täällä löytyy itse asiassa sinun poikasi piirustus. Kyllä, minä pakkasin sen tällaisen matkaystävällisen pakettiin näin. Tämäkin, tämä sinun poikasi piirustus, se on erittäin hieno kuva. Tai no, se on kuva. Hei, sen taas. Minkä? Kai sä tajuut, että lapset on fiksuja. Ne huomaa heti, jos niille tärkeä aikuinen ei aidosti tue niitä. Hetkinen, siis väitettekö te nyt, että teidän lapsenne eivät kenties olisikaan idiootteja? No eivät todellakaan ole. Sä puhut sun oppilaista ihan kuin olisi jotain kasvoton massa. Ne on kaikki omanlaisia yksilöitä ja kehittyviä persoonia, ja ne kaipaa sulta tukea. Tukea? No millä tavalla minun pitäisi heitä mukaan sitten tukea? No ihan aluksi sun pitäisi ymmärtää niiden oma lahjakkuus. Esimerkiksi mun poikani Ville on todella innostunut tekstiilikäsitöistä, ja se on nopeasti kehittynyt siinä tosi taitavasti. Mä yritän parhaani mukaan kehua ja kannustaa sitä kotona, mutta viime aikoina se on tullut koulusta kotiin sanoen, ettei se halua tehdä mitään, koska opettaja sanoi sen töitä rumiksi. Niin, ja mun tytär Liisa
rakastaa matematiikkaa. Se käyttää vapaa-aikansakin tuntikausia erilaisten pulmatehtävien etsimiseen ja ratkaisemiseen. Se motivaatio on kuitenkin alkanut hiipua, koska opettajan mukaan ainoa numero, joka heidän tarvitsee opetella, on nolla. Koska kaikki opettajat ovat lapset ovat nollia. Nimenomaan, näin minä olen ajatellut sen. Ja mun poika Heikki. Hänellä on tosi taitava sosiaalisesti. Se ei kuitenkaan itse osaa arvostaa sitä, koska ainoa palaute, mihin se koulussa saa palautetta, liittyy aina sen koen numeroihin. Sulla olisi erinomainen mahdollisuus, Ansa, näyttää näille lapsille, miten hienoa se on, että ne kaikki lapset on erilaisia ja heillä kaikilla on omat vahvuutensa. No voi hyvät hyssykät, kun en minä ole tätä aiemmin ajatellut tuolta kantilta. Ansa, saisinko mä kysyä, miten susta tuli tuollainen? No toki saa kysyä, kukaan ei ole sitä aiemmin kysynyt. Kaikkihan alkoi vuosia sitten, kauan ennen kuin opettajan viralliseksi uniformuksi muodostui tällainen marimekko ja pirkkiskotkin kengät ja avainkaulanauhat. Kyllä se oli erilaista aikaa. Minä olin nuori ja minulla oli unelmia ja haaveita. Minä olin päättänyt, että joku päivä Ansa Kynttilästä tulee Suomen paras opettaja. Mutta sitten vuodet kuluivat ja asioita tapahtui. Kohtasin paljon vastoinkäymisiä sekä yksityiselämässä että töissä. Ja lopulta minä luovutin. Ja minä päätin purkaa kaiken sen pahan olon minun oppilaisiini, eli teidän lapsiinne. Mutta ilmeisesti se ei ollut oikein. Ilmeisesti minusta ei ollutkaan tullut sellainen tiukka opettaja ja pedantti pedagogi kuin olin halunnut, vaan minusta oli tullut jotain aivan muuta. Minusta oli tullut koulukiusaaja. Niin, sä oot antanut sun oman kaunan vaikuttaa sun työhön. Kadutko sä sun käytöstäsi? No totta kai kadun! Enhän minä tällaiseksi halunnut. Minä halusin kannustaa ja auttaa, mutta minä olen varma, että ei ole vielä liian myöhäistä. Jos te uskotte minuun ja annatte minulle vielä uuden mahdollisuuden, niin minä voin näyttää, että opettajana minä voin tehdä myös paljon hyvää. Mun mielestä jokainen ansaitsee uuden mahdollisuuden. Myös Ansa. Kyllä, mutta Ansa, sun pitää luvata jotain. Mitä tahansa! Minä lupaan mitä tahansa! Lupaa, ettei enää koskaan sano oppilaita idiootiksi. Aloitetaan siitä. Ai en koskaan! No paitsi tietenkin Roope Salmista! Ei, Hyvä on, minä lupaan! Tästä eteenpäin Ansa Kynttilä on Suomen paras opettaja! Opettaja on puhunut! Hyvät naiset ja herrat, antakaa isot aplodit. Päivi Yhkäinen OAJista, Anni Miettunen opetushallituksesta, Susanna Jokimies Suomen opettajaksi opiskelevien liitosta, porilainen vanhempi Suvi Louhema Vanhempainliitosta Kulla Siimes sekä loistava Ansa Kynttilä. Hyvät pyssykäsentä! Kiitos kaikille! Nyt mennään kiusaamaan, ei kun opettamaan!